No just se lentouni. Joo. Mikä se oli se, me nähtiin kerran ihan samaa unta, mm-hmm. Sitä, että me oltiin siellä tulivuori kiipeilemässä. Kyllä. Islannissa. Islannissa paljain jaloin ja paljain käsin ja oli paljon lintuja, oli erilaisia, ihanan värisiä lintuja. Ja pingviinejä. Mm. Sellaisia ihan aika tavanomaisia unia. Ja me poimittiin semmoisia laavakiviä, eikä ne polttaneet yhtään. Ne ei polttanut yhtään ne laavakivet. Me pystyttiin jonglööraamaan. Mm-hmm. Tangestina oli vielä parempi jonglööraaja kuin minä. Mm-hmm. Ja me pystyttiin sieltä unesta tuomaan niitä laavakiviä itse asiassa sitten meidän puutarhaan. Me tehtiin niistä koruja. Mm. Ainakin minä näen seikkailunia, missä seikkailen agenttina. Mä näen sellaisia unia, että mä ajan rosinaa takaa ja saan sen kiinni. Ja joskus rosina juoksee niin kauas, että mä en saa sitä kiinni. Sitten hän kääntyy ja hymyilee ja juoksee takas mun luokse. Ihana uni. No minä oon semmonen, että minä yleensä näen unta jo ihan hereillä. Monta kertaa menee niin, että on ollut töissä ja tehnyt tuntikausia jotain, mutta sitten yhtäkkiä havahtuu uudestaan hereille ja huomaa, että herranen aika, minähän olen täältä. Merimatkoista. Rakkaudellisia unia kaupunkilaisia kohtaan. Kaupunkilaiset ovat minulle kaikki kaikessa.